Hallitus on päättänyt purkaa rakennepoliittisessa ohjelmassaan kuntien menoihin 1 miljardin euron vähennystä. Kuntien menoista valtaosan vievät sosiaali- ja terveystoimen menot. Tehyn toinen varapuheenjohtaja Anna-Leena Brax, miten sosiaali- ja terveydenhuollossa saadaan aikaan säästöjä ja onko ylipäätään mahdollista säästää? No itse asiassa tähän kysymykseen niin mä suhtaudun varsin skeptisesti. Että jos mikäli sikäli henkilöstöstä tehdään säästöjä, sehän tarkoittaa silloin sitä, että henkilöstöä lomautetaan, jopa irtisanotaan. Ja se tarkoittaa väistämättä sitä, että silloin palveluja ei ole tarjolla niin paljon kuin niitä tarvitaan. Toinen väistämätön seikka on se, että palvelujen laatu tulee kärsimään. Sitten päästään kolmanteen asiaan, joka on ollut paljon keskusteluissa ja areenoilla, on tietenkin tämä työurien pidentäminen. Siinä on yksi seikka kanssa, jolla sitten taas tulee harmeja, että näillä konstein tämä asia ei kylläkään hoidu. Ja mun mielestä näiden niin kuin palvelujen heikentämiseen tähtääviä asioita, niin sen sijaan, että niitä pohdiskellaan ja mietitään, pitäisi enempikin pohtia sitä, että milloin tai miten me saadaan tehostettua palveluketjuja ja niitä tuotantoketjuja. No miten niitä saadaan? Mun nähdäkseni niitä saadaan tehostamalla siten, että kiinnitetään enempi huomiota johtamiseen, otetaan henkilöstö sieltä arjesta yhdessä suunnittelemaan niitä töitä ja tehtäviä, otetaan arjen innovaatiot käyttöön, tehdään asioita fiksummalla tavalla. Ja myös se, että oikeat ihmiset tekevät oikeita asioita. Eli koulutettu hoitohenkilöstö tekee juuri niitä asioita, mihin he ovat saaneet korkeatasoisen koulutuksen. Ei esimerkiksi osallistu ateriapalveluun tai pyykkihuoltoon tai niin poispäin. Eli paremmalla johtamisella ja myöskin ihan paremmalla arjen hoitotyön johtamisella saataisiin niitä säästöjä aikaan, eikä sillä, että vähennetään henkilöstöä. No sitten tässä rakennepoliittisessa ohjelmassa esitetään myös henkilöstön kelpoisuusehtojen alentamista, eli sitä, että esimerkiksi hoiva-avustajat nyt tulisivat sitten sankoin joukoin esimerkiksi vanhusten huoltoon. Mitä mieltä olet tästä sosiaali- ja terveysalan kelpoisuusehtoisuuksien alentamisesta ja tästä hoiva-avustajakysymyksestä? No mä en näe siinä minkäännäköistä viisautta, en lyhyellä aikavälillä enkä pitkällä aikavälillä. Mun mielestä potilailla on oikeus, jopa velvollisuus siihen, että he voivat vaatia ja heille kuuluu saada asiallista, laadukasta, hyvää hoitoa. Ja siihen on olemassa tällä hetkellä hyvin koulutettu hoitohenkilöstö, joka pystyy tämän takaamaan. Sitten tämä hoiva-avustajakoulutus sinänsä, sehän on tässä paketissa mitoitettu, se on 1 vuoden kurssi, ja kun me tiedetään jo niillä kokemuksilla, mitä tällä hetkellä siitä on, niin sieltähän puuttuu vallan täysin lääkehoito. Ja vaikka sitä sanotaan, että se on suunnattu avustaviin tehtäviin, täytyy muistaa, että tällä hetkelläkin on olemassa koulutusohjelmia, jotka jo valmiiksi suuntautuvat avustaviin tehtäviin. Me emme siis tarvitse lainkaan uutta koulutusohjelmaa. Tämä on Tehy-linja ollut koko ajan, että me ei ymmärretä eikä haluta tämmöistä uutta koulutuslinjaa, eikä myöskään tämmöistä ammattinimikettä, joka edesauttaa vaan aina naisten matalapalkkaista työtä. Kiitoksia Anna-Leena Brax. Näistä teemoista keskustellaan tosiaan lisää nyt torstaista lauantaihin Tehyn seminaarissa.